No niin, nyt on vähän erilaista videoa. Mulla ei ollut tässä radalla ollessa mikkiä mukana, niin vedetään pieni voiceover jälkeenpäin. Tosiaan mä olin tuolla Vantaan sirkuitissa, Vantaan radalla. Tossa vieressä on toi karting-rata, sitten tässä on tämmönen vähän isommille autoille ja retkille tehty rata myös. Ja paljonkohan mä ajan tässä 4 kierrosta. Mä nyt laitan ihan huvin vuoksi sen kierrosaikalaskurin tuohon mukaan, kun me aloitellaan noita kierroksia. Ja 4. kierroksen jälkeen mä pissään tuohon listan, että kuinka nopea jokainen kierros oli. Noi kaikki kierrokset oli tosi lähekkäin toisiaan. Ja mä olin ekaa kertaa tän radalla. Mä kyllä tiesin, että missä tää on, ja on ollut täällä vieressä katsomassa. Mutta ite ekaa kertaa ajelemassa, niin oli vähän jännää, tai niinku ekaa kertaa myös niinku millään radalla tän prätkänkaan, niin nämä ajolinjat sun muut ei oo mitään parhaimpia. Mut tää on ihan erilaista kuin ajais tuolla kadulla. Joo, tossa oli joku amppari suoraan päähän tai niinku kypärää, niin ne pelottaa aina kun näkee, että se tulee suoraan vastaan. Mut tää on joku, no omalla taidolla joku vähän päälle minuutin rata. Et varsinkin tää loppuosa, tää oli aika hankala. Ja tässä on niinku suurin osa mutkissa kääntyy oikealle, ja se on vähän vaikeampi puoli kääntyy itelle. Mä oon tottunut kallistaa aina, tai niinku se on jotenkin luontevampaa on ollut kallistaa vasemmalle, ja taas niitä vasureita ei oikein oo niinku nopeita mutkia ainakaan. Niin olikohan haastavaa. Mut mä voin vaikka seuraavassa kierroksessa vähän puhua, minkälainen tää rata niin yleisesti on. Voidaan katsoa tää toinen puolisko tästä kierroksesta vielä loppuun. Joo, tuossa vedettiin yksi viilennyskierros, kun mä en oikein tiedä, miten hyvin tää jaksaa, tai niinku onks paha juttu, jos renkaat jarrut yli kuumenee. Mutta on aika hauska rata, toki toivois. Ehkä tää olisi toisinpäin ajettuna mukavampi itelle, kun siinä on sitten vasureita. Mut tässä on pieni pomppu tässä tokas mutkas. Kolmas mutkakin on ihan jees, aika tasainen. Pääsee kaasulle aika nopeasti ja sit tulee oikeen. Ja sit uhkari vasemmalle. Et kyllä tässä varmaan joku 10 kiekkaa olisi pitänyt vähintään ajaa, et ois saanut kunnolla kiinni noissa ajolinjoista, mutta 4 kierroksella mun mielestä meni ihan ok. Tää loppuosa, tää oli jotenkin tosi haastava, kun ei oikein tiennyt kuinka paljon pitoa tää radalla on ja kuinka paljon pitoa omalla ajamisella ja kun käyttää etujarrua mutkiin mentäis. Mut et olis voinut vetää vielä paljon nopeampaa, että varmaan joku johonkin 50 sekkaa, jos olisi täysin luottu tähän omaan ajamiseen. Mut niin, tää oli ilta. Illalla ajettiin ja ihan kiva. Taivas oli kirkaset. Mä kohta pistään tämän kameran niin katsomon puolelle. Ja siinä pääsee vähän kuulemaan ja näkemään, että miltä tää ajaminen näyttää sit katsojan silmissä. Ja sit sen jälkeen mennään ajaa pari kierrosta tuohon karting-rataan, mutta se on sen verran pieni ja kapea, niin se ajaminen ei ollut siinä kauhean hauskaa.
Mutta nyt tulee 4. kierros loppuu. Vikat mutkat. Ja sitten päässään kattoo tuloksia, että mikä olikaan nopein kierros. Vaikka, no kuten mä sanoin, kaikki oli tosi identtisiä noi ajat. Ja toi toka kierros oli nyt, mä pissin arviolta, että mihin aikaan se olisi loppunut. Mä vedin semmosen viilennyskierroksen sen jälkeen. Mut just semmoista minuutti 05. Et aika lepponen kierrosaika ja ei tätä ja niin paljon jaksanut ajaa, kun ei oikein tiennyt, että miten ajaa tätä rataa ja sitten mä en oikein tiennyt, että olisiko tänne saanut tulla, koska ei ainakaan ollut mikään portti kiinni tai mitään muita kieltomerkkejä, niin mä ajattelin, että vois pari kiekkaa tulla vetää. Ja mä en tiedä, kuinka pitkälle nämä äänet kantautuu tässä prätkässä, että olisiko joku tullut valittaa. Mut niin, tää oli sisään, tai niin, mennään takas varikolle ulostulokierros, eiku sisääntulokierros, ajetaan takas varikolle sisään. Ja pistetään toi kamera tonne katsomon puolelle. Ja siinä voisin sit olla hiljaa ja kuunnellaan miltä tää pyörä kuulostaa tuolta katsomon puolelta. Ja siitä vielä vedetään tätä karting-rataa 2 kierrosta. Tää oli mä oon ajanut tätä hiekka niinku karting-autoilla ja tää oli tosi outo ajaa, varsinkin nää ekat mutkat. Tossa oli hiekkaa ihan vitussi radalla, niin ei siinä oikein voinut vetää yhtään nopea, koska olisi mennyt renkaat prätkä alta. Mutta oli tosi esim. Karting-autoilla tässä tuossa voi ottaa vähän leveämmäksi, jos ulostulossa. Niin mut ei täällä prätkällä viittynyt, tää oli vaan tämmöstä testailua. Aika hidasta ajoa, mutta oli kyllä ihan hauska. Tää on vähän pitempi tää karting-rata verrattuna siihen toiseen rataan, mikä on ihan tossa vieressä. Mut toki tää on myös paljon hitaampi, et sen takia kierrosajat on vähän niinku hitaampia. Ja näissä klipeissä on tosiaan kamerasta tulleet äänet, ja koska toi kamera on tossa kypärän leukaosassa, niin nämä tuulen äänet on kovia. Koska tossa kamerassa itsessään ei oo mitään, mikä suodattais noi tuulet äänet, tai tuulien äänet tossa kameran omassa mikissä. Mut onpa ainakin jotain.
Mut tässä eka kierros tulee päätökseen minuutti 31,17. Ja sitten toinen heti perään. Tää oli kyllä huomattavasti nopeampi kierros. Ois varmaan tullut vielä nopeampi, jos tätäkin olisi vetänyt vaikka sen 4 kierrossa, mutta ei oikein viittynyt. Ei viittynyt olla täällä yhtään pitempää. En tosiaan tiedä, että olisiko ei saanut olla, mutta tää oli ehkä pakko myöntää, että vaikka tää karting-rata on tänne paljon kapeampi ja ei oo tämmösille isommille ajoneuvoille suunnattu. Mun mielestä se oli jotenkin paljon hauskempaa ajaa tätä rataa. Varmaan kun tää oli paljon teknisempi ja semmonen, mutta kyllä tää vaatii se pari nopeata mutkaa näiden lisäksi. Tai niinku näiden hitaiden lisäksi, niin se olisi ollut vielä hauskempaa, mutta kyllä se nyt eron oikeesti huomaa, että onko se karting-autoille tai isommille autoille tarkoitettu. Mut joo, tämmös vlogin tyyppistä tällä kertaa. Katsotaan milloin seuraavaa tulee. Joo, tää oli kyllä hauska ilta. Ja pistetään vielä tulokset tähän perään. Eka kiekka 3.1.17, toinen 2.7.27. Mut jes, ensi kertaa.